Outcast-kämppi täällä ylhäällä muuten. Täällä on muuten iso poika. Tulossa. Yeah. Tuossa on yksi pomoskorppari oikealla, jos haluaa kokeilla. Mikä noista? Ai tuolla, joo. Ups, mä unohdin jättää muuten petrolli. Oh no. Ei me kuitenkaan kuolla. Eikö? No ei, ei vaan kuolla. Päätetään, ettei kuolla. Nyt mä lensin. Mä laitoin sen petrollin kuitenkin tuohon. Ouch. Okay. No sitten minäkin. Kuoli. Sillä on reach aika kova. Jep. Nyt on ehkä joku kolmasosa jäljellä. Tai sitten minä kuolen ensin. No. Joku kuolee. Noniin. Noniin. Cleaveri. Ai sä kliivasit sen jo. En mä kliivannu vielä. En mä koskenut siihen. Okei, tää on syöny Hardened Steel Spearin. Hardened Steel Bar ja kaksi länsikorea. Tätä tuli skeleton kii löyty. Joo, mä kävin täällä joskus itekseni kanssa. Täällä on niitä örmöjä. Rocknusseja. Joo, rocknussit ei oo. Ei ne enää nykyisin oo kovia. Ei oikein enää joo. Jo näistä, niin joo, täällä oli Noxious Gas. Rocknussi tulee. Jep. Voitin vähän peruuttaa, ettei tää myrkyty. Tänne ylöskö vai? Ei tästä vielä, seuraavasta. Katsotaas, joo. Joo, se tässä on mielenkiintoista, että tää kartta on oikeesti näkyvillä heti alusta lähtien. Joo, mutta siitä tietysti puuttuu sille merkinnät ja... Joo, mut se kartta kuitenkin on ja tosta voi arvailla mitä siellä on. Että... Joo, kyllä se on ihan mielenkiintoinen ratkaisu ja ihan toimiva. Joo. No niin, nyt ollaan pohjoisessa. Joo, niin joo. Tää tulee tähän. Tässä kulmassa mä en ole vielä käynytkään. Ei muuta kuin mennään siihen suuntaan, mihin haluat. Mennään kattoo tota River Sand.
Onko täällä järvessä mitään? Sä kiipeilet. Täytyy mennä katsomaan, onko täällä jotain. Niin, totta, siellähän voisikin olla jotain. Ainakin täältä ehkä näkee. Näkee kauemmas. Ja voi tehdä uimahyppyjä. Joo. Tää näyttää oikein hyvältä kyllä siihen. Jos täällä ylhäällä on joku semmonen, mihin tää voi seisoo mennä. Ei, apua. Meistä tulee ennenaikainen uimahyppy. Jep. Voi tulla siltikin, stamina loppuu ihan just. No ei se saa sitä otetta. Hiivakasveja. Hiivakasveja? Ei oo. No siis tää on leavening agent. Eli näillä nostatetaan jotenkin. Okei. Okay. Mut joo, mä jäin noista kukkasista miettiin, että... Oliks toi nyt kuitenkin ton värinen, kun siis se mikä oli se semmonen maitohorus, mä... Eikö se ollut niinku ihan semmonen pinkki? Onks toi nyt sit eri? Midnight, joo, Midnight Blue on eri. Hei, tuolla on tommonen, tota, välkkyvä luuranko. Välkkyvä luuranko? Tos. Aa, voi kun kiva. Täällä on näitä enemmänkin näköjä. Joo. 39 nuolta. No. Tulis mä just eteen. Juu. Mounds of the Dead. Ja vähän aiheuttaa korruptiota. Glovin kuuppia löytyy. Luuta löytyy. Katsotaan mitä tästä saa muuten. Putrit miittiä. Voi kiva. Aa, hei, tää on kyllä tämmönen niinku, mikä karttaan tulee oikein tämmöisellä omalla värillään, tää Mounds of the Dead. Lisää. Jos kun katsot tämän rakennuksen ja... Se on hajonnut. Tuolta tulee vartio taas. Tonne. Mistä? Tuolta tulee vielä yksi. Oi, mä sain leveli. Millä levelillä sä muuten oot? Katsotaas. Neljäkymmentäkahdeksan. 54, eli en mä nyt hirveen paljon... Edempänä on. Tossa on tommonen Skyrim Moundi, tai siis... Tää on varmaan joku dunkku. Joo. Vasemmalta tulee.
Okei, okay, tästä tulee monta. Ambush. Yks maissa. Hehku vaan myyni jää. Tässä on joku tämmönen. Mistä ei tapahdu mitään. Kuuluu jotain outoa. Niin. Mikäs kasvi tämä on? The Cursed Mound. Crimson Lotus. Aa, se oli ehkä sitten se, mitä tästä piti löytää. Your Cursed Mound. Tää näyttää tämmöseltä hauta. Okei, okay. Oikealta tulee ja vasemmalta tulee. Joo. Tulee ihan pikkasen korruptiota, mutta ei hirveen pahasti. Vähän osumaa. Mä kiipeen tonne ylös. Siis huipulle. tässä on tämmönen reikä, mistä pääsee. Joo. Tuolla näkyy myös tämmönen pieni kokko. Koillisessa, joo. Cursed Mound. Siinä on kans tommonen outo kivi keskellä tätä moundia. Ai missä? Tässä ihan meidän alla. Joo. Mitähän täällä pitäisi tehdä? Niin, tuossa on tommonen toinen hauta tosiaan meidän pohjoispuolella jo. Ja toi mikä on itse tuo koillisessa, niin toihan on siis, onko se tuo järvessä? Joo. Vähän, niin se on muuten joku tyyppi. Jep. Mennäänkö juttelemaan? Joo. Mut jos se on bossi, niin... No se on vaan yksi. Peliskin näköjään kanssa. Sä et on muuten täydessä hapessa. No, mä vähän lipsahdin tossa haastulissa. Se voi tietysti olla, että sille pitää myöskin... Niin, sille ehkä sille pitää jutella. Tää on sieniä myöskin se ympärillä. Braga Fighter. Joo, se tykkää jutella. Ooo. I came north with a companion, a Shemite who cut me from the cross. Died on the road, but before he did, he saw a great deal of this land. Here, we have an ancient battlefield. The crimson lotus that blossoms in the soil is proof that blood was once spilled. Okay, crimson lotus kasvaa maaperässä, jossa on vuodettu verta. Yep. Falling Stars. Spoken with a strange frost giant who told me we were living in a dream. In the volcano, I met a strange cult who claimed to hear whispers from the ruins there. Interesting. Stopped me from leaving, but I left them to their delusions. North is a black keep and a silent legion who guard it. I dare not stray too close. That is the only one.
I have also ventured into the east. First, I found the old enemies, the Aesir and the Vanir. Now alive and calling themselves the heirs of the war. Ajatte, niin tää on pikti, tää kaveri. Mä katson, onks täs mitään, mitä... Tää vois oppia. Kuunteleksä nää kaikki tarinat, mitä sillä on? En mä niitä kaikkia. Tää kertoo vähän tästä paikasta. Joo. I spoke with pirates building a ship to set them free. These are the things I saw in the east. But west, there is only one thing in the west. A tomb built into the side of a mountain, sealed with a huge door. I tried to get inside, but there is some spell or curse which prevents it. And I do not hold with witchcraft. Perhaps his spirit would have tales to tell. I will stay here and I will mark you the stranger. Behold, I hope that they will... Kai me otetaan tästä sienet mukaan sitten. Joo, no, mennäänkö suoraan pohjoiseen? Joo. Pitää kohta lopetella, mutta... Mennään vielä kurkkaan. Mä löysin muuten ton Mithran temppeli. Joo. Se on aika... Opin sieltä uuden emote. Täällä on taas näitä... Ravaged Barrows. Täällä on taas näitä... Joo. Kiiluvia tyyppejä. Ei huomannu. Okei. Okay. Tää on aika paljon. Elikkä pohjoiseen. Eli tää on tämmöstä hautuumaata. Joo. Jossa on varmaan joku oma juttunsa, mitä täällä voisi tehdä. Mhm. Joo, varsinkin siinä isossa paikassa. Pitää joskus mennä sinne kattoo. Hei, tuossa on joku tyyppi, joka on ihan elossa. Missä? Onks toi vihollinen? On se varmaan... tuossa korkealla. Joo. Täytyy... Joo, kyllä mä... se asian otti esille. Hei, herra, haluaisimme puhua. Olisiko teillä hetki aikaa? Sillä on muuten aika hyvän näköinen miekka. Olisiko teillä hetki aikaa ja ehkä pieni lahjoitus meidän klaanille? Ai se tipahti. Okay. Simmerian priest. Toi on vähän hassu. Oh, hardened steel arrow. Nice. Oho. Spectre coating. Coating that harms the undead, eli tolla voi vetästä niinku miekan päälle. Kimmerian feast. Ruoka, wow. Mikä antaa armoria. Hornet heavy plated helmet. Okei, okay, se kannatti ottaa. Mennäs kattoo, onks sillä mitään täällä ylhäällä? Nyt mä oon raskaassa lastissa. Joo, no... Mä tiputan jotain pois. Ai niin, tässähän on tämmönen... Tämmönen pää... Onks tää nyt samanlainen tämmönen maja? Onks täällä jotain vartioita? Tiputin tosiaan ton... Vähän kiveä pois, kun kiveä löytyy vähän joka paikasta. Löysitkö se jotain jännää? Joo, no siis... Tää... Kyllä tässä taitaa olla koko kylä niinku. Okei. Okay. Niin että se, että toi tyyppi puhuu sen... Niin toi tyyppi puhu sen niin kuin klaanista, että... Se olisi voinut sanoa, että... Tää on... Kimmerian fighterin sisällä.
Ne on muuten aika hyvät kamat. Ai niin, nää alkoholit painaa ihan sikana. Noniin, nyt vaan ryppää. Okei, mä tiputan jotain. Haluanko mä juoda aavikkoviiniä vai hunajaviskiä? Nyt se on vähän niinku hiprakassa sun hahmo. Tekeekö se mitä? Ei. Se vaan, siinä tulee toi ikoni vaan. Tuleeko? Joo. Niin joo, aivan. Miten tälle tuli kylmä nyt? Aivan, tää oli väärää sitten. Mut tässä luki temperature. Mitä ihmettä? Mä en tajua näitä temperature-yttyjä. Noniin, tiputetaan toi. Toi kypärä aika. Pseudo-viikinki. Ei, mutta toi nenä suojus. Toi on varmasti ihan niinku käytännöllinen, mutta aika hauskan näköinen. Joo. Täytyy tännekin kyllä joskus tulla luuttaan toi koko place. Täällä on jotain mustaa kiveä. Se kyllä näyttää ihan koalilta. Joo, se on, se on koali. Tuleeks täällä... Täällä tulee tämmönen pässi. Pässinpää. Jees, elikkä... No tää on hyvä merkki. Komeet maisemat täällä. Oo. Tässä on taas pässinpää. Niin... Se näyttäisi sitten erilaiselta se obsidiaani. Ilmeisesti. Ja mammutteja. Tää näyttää kunnon. Kun toi puhun, se tyyppi puhuu niin kuin taivaalta tipahtaneista kivistä. Katos muuten meidän eteläpuolelle. Siinä on muuten iso patsas. Suoraan ylöspäin, katot. Oo, ja... Tuolla ylhäällä on varmaan jotain. Mä oon liian raskassa varustuksessa, että vois hirveästi kiivetä, mutta... Kiivetään nyt sitten, kun sä tykkäät kuitenkin kiivetä joka paikkaa. Täytyyhän tässä nyt kiivetä, kun tässä on näin hyvät kiipeilymekaniikat. Joo, ja siis se on aika hauskaa tässä näin, että... Et se ei ole niinku sillä ärsyttävää. Röhtäilääks me molemmat? Mä en tiedä. Mulla on täällä sen verran taustahälyä tällä hetkellä, mä en kuule kaikkea. Tossa on mielenkiintoisen näköinen kivi. Mun vasemmalla puolella. Toi on lupaava. Mutta siis joo, tällä ei ainakaan oo enää mitään, että olisi tipsi. Hikka. Miten tän saa tästä? Mä varmaan kiipeen sen päälle ja... Mä en saa kyllä siitä mitään. Tää saattaa, että nää tarvitsee niin kun paremmat työkalut. Mulla on vaan kuitenkin... Ai niin. Hardened steel pickaxe. Outcast-kämppi täällä ylhäällä muuten. Täällä on muuten iso poika. Tulossa. Yeah. Jos se on ystävällinen. Tää on nyt se. Okei, Leon. Joo, Altar of Ymir. Tossa. Tää on Frost Giant, tää opettaa Ymirin uskonnon. Täällä on luuttia, No tässä on Black Icea nyt sitten. Okei, mä otan Black Icein. Mä rupeen rakentamaan sitä, mä otan ne Iceakin kanssa. Black Ice Arrows, Black Ice Pick.